Okei, tervetuloa kaikille taas meidän tiistai-illan live-haastattelun pariin. Ja pidän tosiaan joka tiistai kello 18 täällä meidän Vasanpuksin sivulla näitä livejä. Meillä on joka viikko aina joku tosi mielenkiintoinen haastateltava ja kirja. Tehdään suosituimmista kirjoista, kiinnostavista kirjoista aina näitä. Ja nyt on myös hyvä joululahja-idea vielä, jos kun viime hetken jouluostokset ehtii tekemään, niin ehtii vielä hankkimaan tämänkin kirjan, mitä tänään käydään tässä haastattelussa läpi. Ja joka kerta meillä on myös livessä arvonta, eli sitten tai liven jälkeen illan mittaan sitten arvon. Joku onnellinen live-osallistuja voittaa tämän kyseisen kirjan itselleen, ja sitten mä ilmoitan täällä julkaisussa ja sitten myös yksityisviestillä sitten voittajalle. Ja mä oon tosiaan Anita Salo, ne ketkä ei mua vielä tunne. Ja mä asun täällä Espanjassa mun koiran kanssa ja teen täältä käsin töitä. Ja mä oon health coach ja henkinen valmentaja myös empaattisille ja erityisherkille naisille varsinkin. Teen myös energiahoitoja parinkin vuoden kokemuksella. Ja näitä haastatteluja myös täällä sitten. Ja joo, hei, sitten kun tuutte sinne linjoille, niin laittakaa ihmeessä, kirjoitelkaa, että mistä päin te katsotte tätä lähetystä. Sitä on aina tosi kiva seurata. Meillä on ollut ulkomailtakin, muualtakin kuin siis Suomesta katsoja välillä. Ja just, että mikä paikkakunta, millaiset kelit siellä on siellä Suomessa. Eilen juttelin yhden tuttavan kanssa ihan sanoen, että Turun seudulla oli -9, mikä on mulla tosi kylmä, mutta mä en tiedä, kuinka kylmä siellä nyt on tällä hetkellä. Mutta saa kommentoida ja sitten, jos te haluatte osallistua siihen arvontaan, niin muistakaa kommentoida vielä erikseen, että olette mukaan siinä arvonnassa, koska mä en näe teidän nimiä täältä. Mä näen vähän, että kuinka paljon siellä on porukkaa, mutta en näe kenenkään nimiä, niistä on kiva kuulla. Ja joo, ja voitte myös laittaa sitten kysymyksiä sinne kommenttikenttään, jos haluatte laittaa kirjailijalle, niin sitten mä luen niitä myös. Ja tänään meillä on tosiaan vieraana Anne Lukkarila. Tervetuloa, Anne. Kiitos, mukavalla. Joo, ihana kun pääsit mukaan. Me käydään tänään läpi sun kirjaa Pelle Taipas. Sitten. Ja jos me lähdetään siitä vähän liikkeelle, että kuka sä olet ja mitä sä teet ja esittelet vähän itseäsi. Sehän passaa. Joo, Lukkarila Anne ja mä oon täällä Rovaniemellä napapiirillä joulupukin läheisyydessä. Vau. Ja kirjoittaja ohjaaja, eli kirjoita paremmin on se mun palvelumerkki ja teen sitten myös ihan luovan kirjoittamisen arvosanaopinto-ohjauksia noille avoimille yliopistoille. Eli kirjoittaminen on sillä tavalla työni myös toisesta suunnasta. Ja sitten aina kun aika antaa myöten ja sen aika on, niin sitten kirjoitan itsekin. Joo, hienoa. Että oot kirjoittamisen ammattilainen sitten. Joo, näin pääs käymään, mutta mä oon tämmönen käännynnäinen, että tein varsinaisen työuraani niin kuin aikaisemmin muissa hommissa, tuolla matkailualan valmentaja, kehittäjä, kuvioissa ja sitten niin kuin monille saattaa käydä sit jossain vaiheessa keski-iässä, että hetkonen, mitä se oli, mitä mä halusinkaan tehdä. Niin palasin sitten niihin lapsuuden haaveisiin ja jotenkin se tuntui se kirjoittajakouluttaminen sitten tietenkin, kun aiempi ura oli kouluttajana, niin sitten jotenkin silleen matalan kynnyksen työltä ja pääsin sitten lopulta itsekin kirjoittamisen äärelle. Joo, hieno juttu. Yes. Ja sitten tämä sun kirja, tämä Pelle Taivas, niin mistä tämä kertoo ja millaisia aiheita tässä kirjassa käsitellään? Joo, Pelle Taivas, tämän näköinen opus. Tämä kertoo abiturientti Iinusta, joka kokee vähän maailman tuskaa. Aika moni asia tuntuu kaatuvan päälle ja hän lähtee sitten pakomatkalle kesäiseen Eurooppaan. Ja kuten takakannessakin jo kerrotaan, niin hänen paras ystävänsä Milla kuolee tapaturmaisesti lakkiaisyönä. Ja siitä alkaa sitten näiden kahden ystävyksen molempien tahollaan kasvutarina. Toinen on tuonpuoleisessa Millalla ja toinen sitten täällä vähän arkisemmissa kuvioissa. Jos nyt kesäistä Eurooppaa, niin voi kutsua. Mutta yhtä lailla
semmoisen aiheena voi sanoa, että et tosiaan on tämä Iinun matka ja myös sitten Millan alkava matka, mitä heille tapahtuu, että tematiikaltaan sitten niin ollaan tämän tämmöisen ajatuksen äärellä, että kaikki kasvu tapahtuu aina kivun kautta. Oli se ihmiskunnan mittainen kasvu meillä kaikilla tai sitten ihan yksilötason kasvu nuorella aikuistuvalla ihmisellä. Joo. Onko toi just semmoinen tärkein viesti tavallaan sen kirjan kautta, minkä sä halusit välittää, niin kuin se kivun kautta kasvaminen? Joo, kyllä mä halusin tietyllä tavalla niin kuin sanoa sen, että vaikka nykymaailma, tässähän käsitellään sillä tavalla rankkojakin aiheita, niin kuin ilmastonmuutosta, pakolaisuutta, läheisten muistisairauksia, mutta että se, että vaikka varmaan aika kaoottiselta monen nuoren mielestä ja nuoren aikuisen mielestä tämä maailma vaikuttaa, niin luottaisi kuitenkin siihen, että kaikki kipu tarkoittaa kasvua ja mikään kasvu ei tapahdu ilman kipua, että se on ehkä ihan hyväkin asia ja semmoinen väistämätön asia kaikilla elämässä. Ja sillä tavalla halusin kuitenkin tuota rivien välistä luoda sitä lohtua, että luottavaisin mielin kuitenkin kaiken keskellä. Joo, se on tosi tärkeä sanoma, kyllä. Ja yhdyn tuohon kivun kautta tavallaan oppimiseen ja siihen, että itselläkin on ollut rankkoja kokemuksia elämässä, mutta se kaikki just auttaa kasvamaan ehdottomasti, kyllä. Miten sitten tämä sun kirja, niin onko se kenelle suunnattu erityisesti? Että onko se niin kuin nuorille tai kaikenikäisille tai miten? No tämä on sillä tavalla jännä juttu, että alun perin kun mä lähdin kirjoittamaan tätä kirjaa silloin kauan aikaa sitten, että on pitkä projekti ja polveleva projekti ollut paljon pitkiä aikaa myös lepäämässä, niin lähdin kirjoittamaan ihan nuorten kirjaa yläasteikäiselle, mutta kyllä sen prosessin aikana Iinukin kasvoi sitten, että sitten miesin tämän henkilögallerian iän kautta tietyllä lailla young adult genreen, koska siinä on kuitenkin aiheet aika rankkoja, että ei ehkä ihan seiskaluokkalaiselle voi olla vähän iso pala purtavaksi, mutta sitten mä huomasin, että kun aloin saada lukijapalautetta aikuisilta lukijoilta, että miten kovasti se kolahti heihin. Että tietyllä tavalla tässä kuitenkin nämä aiheet on sellaisia, että ne koskettaa meitä kaikkia tämän hetken maailmassa. Ja varmaan moni palaa sitten niihin myös niihin omiin aikoihin. Ja sitten on saanut taas toisaalta niin ihan 18-vuotiaalta pojalta, joka ei koskaan lue mitään, niin aivan innoissaan pelle taivasta. Et on tosi monen ikäiseltä saanut sellaista tunteikasta rohkaisevaa palautetta tästä, että sen takia mä en enää nyt sitten ehkä sanoisi, että tämä on nyt on young adult, että tämä on YA-kirja ja that's it, vaan olen huomannut, että siitä löytää kyllä sitten munkin ikäiset ajateltavaa. Joo, hieno juttu. Kyllä, täällä on tullut vähän kommentteja, mä voisin tähän väliin lukea, ja kiitos hei katsojille, ja muistutukseksi, että pystytte jo jakamaan tätä, siellä on se jaa-nappula siinä meidän liven tekstin alla, niin tätä pystyy nyt jo jakamaan Facebookissa, jos haluaa ystäville, tai voi täkätä ystäviä tähän, jos on jotain, ketä tietää, että voisi kiinnostaa tämä aihe, ja kenen voisi olla tästä apua. Hyötyä, niin täällä on tullut kommentteja, Minna mukana arvonnassa, Erja Tampereella, -14. Toi on aika kylmää tsemppiä, toivottavasti helpottaa vähän siellä. Kaija kuulolla, Krisse, terveiset Rovaniemen pakkasista, täällä on joku muukin sieltä suunnalta. Priitta mukana arvonnassa, Sassu, Annen kirjojen fani ja kirjoittaja oppilas Sari täältä Oulusta. Ihana, moikka. Sitten Sirkku mukana arvonnassa ja vielä muutama Bente, terkkuja Sipoosta, toivottelee Bente, sydän, Annukka, jokaisella tulisi olla oma pelle. Kiva, heitä on tullut kivasti kommentteja, näitä on aina tosi mukava lukea. Marjo mukana arvonnassa ja Annukka Köngäs,
miinus 20 astetta, Herran Jumala. Joo, toivottavasti pärjäätte siellä pakkasessa. Se on kyllä tosi kaunista, siis Suomessa on niin kaunissa talvia, siis polun takia. Se on tosi tunnelmallista. Ja vielä Kittilästä on Marja mukana pakkasta 21 astetta. Wow. Joo. Hyvä, ja voitte tosiaan, ketkä olette tullut vähän myöhemmin tässä linjoille, niin voitte laittaa kysymyksiä tähän haastatteluun liittyen Annelle, jos haluatte sinne, niin mä luen sitten niitä. Ja voitte tosiaan kommentoida, ja muistakaa erikseen vielä laittaa sitten, että osallistun arvontaan tai jotain vastaavaa, että mä tiedän, ketkä on mukana siinä arvonnassa, kun en näe muuten teidän nimiä kaikkia siellä. Mutta hieno juttu. Jatketaan sitten. Joo, haluaisitko sä, Anne, lukea meille otteen siitä sun kirjasta? No mikä ettei. Mä ajattelin valita tällaisen melko lyhyen, tämä on yksi kappale täältä suhteellisen puolivälistä kirjaa, ja tämä on nyt Millan näkökulmasta, eli sieltä toiselta puolelta. Joo. Ja tilanne on se, että Iinu on sillä kesäisellä pakomatkallaan ja lähtenyt nyt sitten, hän on nyt tässä kohtaa Espanjassa ja Barcelonassa Ramblalle menossa. Ja tuota, siellä on vähän sitten sellaista hommaa menossa, että Millan suojelusenkelin siivet alkaa lepattamaan. Liidan Ramblaa pitkin puiden yllä ja paniikki kasvaa. Sieluni nurkat repsuttavat. Pimeän voima on täälläkin. Se on seurannut minua ja Iinua Pariisin metrosta saakka. Iinun ja Hakemin lähdettyä liikkeelle se voimistui. Pimeän kaitsijat ovat voimattomia, sillä niiden toimivalta ei yllä tänne ihmisten maailmaan. Ne pitävät tuonpuoleisessa usvat puhtaina, estävät hopeakimalteisia spiraaleita sekoittumasta öljynmustaan, kavallasti kiemurtelevaan sumuun, joka koettaa sitkeästi laajentaa valtakuntaansa siinä onnistumatta. Koitan paikantaa Iinua, tunnen hänet, mutta en vielä huomaa. Ramblan turistilauma näyttää karjalta, joka velloo toisiaan töytäilevänä massana Katalonian helteisessä illassa. Aurinko luo viimeisiä säteitään orvasketensa polttaneiden matkailijoiden poskille. Katuravintoloiden värikkäät lyhtyketjut syttyvät yksi kerrallaan. Leijun Iinun yllä ja huomaan pimeän varjon kiemurtelevan Ramblan kiveyksiä pitkin häntä kohti. Jossain täytyy olla ihmishahmokin, koenta paikantaa sen, jotta aavistaisin pahan aikeet. Iinu nauraa marokkolaiselle pojalle, jonka kohtalona on muistaa tuo skandinaavinen tyttö huikaisevana ihastuksena, mutta jonka Iinu unohtaa kuin jaloistaan varisseen hiekan. Sitten näen sen. Pariisin metrotunnelin pojan käsivarret ovat neulanpistoja täynnä, mutta hän on peittänyt ne puhtaan valkean puuvillapaidan pitkien hihojen alle. Pojan katse on tumma ja tyhjä, kunnes näytös alkaa. Hän ei ole enää itsensä, paha vei hänet metrotunnelissa. Nyt paha riepottaa pojan kehoa, pitää tätä orjanaan, kunnes heittää raadon käytettynä nurkkaan. Ja poika herää samassa metrotunnelissa, missä paha häntä syleili. Ja pojan pitää päättää, jääkö sen omaksi vai taisteleeko tiensä valoon. Mutta nyt poika on pimeän zombi, haistaa Iinun, hakee häntä, kuulee Iinun huulilta kirpoavan kutsun ja menee luo. Hymyilee hurmaavasti, houkuttelee ilmaislipuilla, tarjoaa huikeaa trippiä, vie Iinun tielle, joka vie Ramblalta Barcelonan metrotunneleihin, makean hajuisiin porttikongeihin, sytkärillä poltettavien lusikoiden rinkeihin. Ja jos Iinu menee, hän tipahtaa mustaan, jää koukkuun aineisiin, joilla ihmiset jäljittelevät taivaskokemusta, mutta eivät tavoita edes murto-osaa siitä, joka heitä odottaa, kun elämän ja ikuisuuden raja rikkoontuu ja matka alkaa. Tiedän, mitä tehdä. Humahdus ja olen ahtaassa ruumiissa. Työnnän tympeän ihmistunteen syrjään. Heitän 7 säihkyvää palloa ilmaan ja tavoitan Iinun katseen. Joo, kiitos. Oli koskettava teksti. Yes. Millaista tätä kirjaa on ollut tehdä? Jos haluat kertoa vähän siitä syntyprosessista, että tuliko siinä jotain sellaisia oivalluksia tai muita omia kokemuksia siitä?
No, kuten sanottua, tämä on poikennut kyllä paljon mun muista kirjaprojekteista, jotka on sillä tavalla, että kirjoitan tämän kirjan ja istun alas ja sitten kirjoitan sen. Ja siinä ei niin, kuin, niin sanotusti ihan hirveän pitkään niin nokkatuhisen, mutta tämä on ollut erilainen projekti. Eli tämä itse asiassa lähti siitä jo joskus tyylin 2014, kun mä vähän pyörittelin noita vanhoja päiväkirjoja, joita tuli tehtyä silloin nuorena tyttönä valtavan läjää. Ja osan annoin omalle tyttärelleni silloin, tosi revi joitakin sivuja sieltä pois, ja sitten loput poltin. Mutta ennen kuin päädyin siihen, niin mä halusin sieltä ne kuitenkin, mä siirsin koneelle itse asiassa sitten, sieltä tosi paljon sitä päiväkirjamateriaalia. Ajattelin, että no mullahan olisi tässä nyt sitten tällaista tosi autenttista, niin kuin 9-13, 14, 15-vuotiaan ajatuksen kulkua. Ja ajattelin ensin tehdä tosiaan nuorten kirja, ja sen työnimi oli Iinu Ykköstyttö, eli niin kuin nimikin kertoo, niin hyvin erityyppisessä maailmassa ollaan. Mutta sitten kun mä lähdin Iinua kirjoittamaan, mä kävin Sodiksessa, eli Lapin kirjallisuusseura ja Revontuliopisto yhdessä järjestämässä legendaarisella kesäkurssilla parina kesänä tämän Iinun kanssa tekemässä tätä Lanu-kirjaa. Titta-Mari Marttisen ja sitten Sirikolun ohjauksessa, niin silloin olin vielä sitä mieltä, että siitä tulee tosiaan ihan tämmöinen nuorten kirja. Mutta sitten kun mä omissa luovan kirjoittamisen opinnoissa sekä perus- että aineopinnoissa sitten työstin tätä tekstiä, niin se Iinu kasvoi siinä tässä 7 vuoden aikana. Voi sanoa, että miltei sen saman verran, kun hän lähtöpeleissä oli siellä semmoinen 13-ikäinen. Ja sitten tähän liittyy myös sellaisia omia henkilökohtaisia luopumisia, jotka liittyy ihmisiin, ja sitten syntyi Milla aika loppumetreillä. Mä muistan, kun mä pyörittelin tätä aineopinnoissa vielä Iinua, ja mä olin lopen kyllästynyt, koska mä olin Iinusta kirjoittanut koko perus- ja aineopinnot, harjoitukset ikään kuin tehnyt sitä kautta, ja kunnes mä sitten tajusin, että Millahan meneekin sitten toiseen todellisuuteen. Ja sitten se sai sen uuden puhdin, ja aika nopeasti se sen jälkeen sit sai lopullisen muotonsa tuo kirja. Että pitkä polveileva prosessi, kauan ollut aina lepäämässä, mutta kirja kasvoi ja Iinu kasvoi sitten sen prosessin myötä. Joo. Hieno juttu. Tosi mielenkiintoista kuulla tästä prosessista. Kuulostaa syvältä prosessilta, mitä siellä on ollut sitten. Hei katsojille, kiitos, teitä on kivasti siellä linjoilla tällä hetkellä. Mä voisin lukea taas muutaman kommentin. Täällä on tullut kivoja kommentteja. Niko, Kokkolaan matkalla, mielenkiintoinen haastattelu. Kiitos. Erja osallistuu arvontaan. Kirsi, hyvä Anne, Iinu, Milla ja Pelle Taivas, sydän. Tarja, terkkuja Iistä ja -15 astetta Annen kirjoittaja oppilas. Täällä on ilmeisesti useampi sun oppilaitakin seuraamassa. Ihana homma. Joo. Kaija -10 astetta Pohjanmaalta ja Annukka arvonnassa. Niko Vau kommentoinut. Kiva. Vielä he ehitte tosiaan, ketkä on tullut myöhemmin, niin osallistukaa siihen arvontaan, jos tämä Pelle Taivas-kirjan joku voittaa teistä, ketä olette lives mukana, niin kommentoikaa ihmeessä, ja tätä pystyy tosiaan jakamaan siellä Facebookissa, jos haluaa ystäville kanssa tietoa tästä. Ja näistä tosiaan aina myös tallenne tänne, eli sitten vaikka täkään jonkun, niin ne pystyy myöhemmin katsoa, vaikka ei pääse tähän suoraan liveen mukaan. Tällaista. Ja joo, miten sitten, millaista palautetta tästä kirjasta on tullut, mitä oot kuullut? Onko ihmiset ollut yhteydessä sun? Joo, olen saanut palautetta ja lukiopalautetta, ja se on ollut kyllä hirveän niin kuin otettu siitä, että se on koskettanut ihmisiä tosi syvältä, että se on mennyt sillä tavalla metatasolle, että se on erilaista palautetta mitä muista teoksista, jotka nyt on tietysti erityyppisiäkin olleet, että tuntuu, että sellaisille, jotka pitää tämän tyyppisestä maagisrealistisesta tarinasta, jossa on yliluonnollisia elementtejä ja tuon puolesta, niin tietysti on sellaisia, joita se taas ei
nappaa, mutta ne, jotka ovat lukeneet ja ovat sillä tavalla siihen päin kallellaan, niin on kyllä tullut tosi ihanaa palautetta ja on ollut tosi mielissäni siitä, että on saanut suoraan lukijapalautetta. Joo, varmasti. Hyvä. Tuleeko sulle mieleen, mä aloitan aika loppupuolella, mutta tuleeko sulle mieleen jotain lisättävää tai jotain, mitä sä haluaisit vielä tästä kirjasta kertoa tai sen sanomasta tai jotain muuta vielä? No en tiedä, mun mielestä aika hyvin tulikin nuo kirja-aiheet ja tematiikka, että lähinnä nyt sitten sitä vaan, että kaikesta tästä myllerryksestä huolimatta, niin minkä keskellä me eletään näinä aikoina, niin olen luottavainen ja usko siihen, että kaikki tämä kipu on tarpeellista. Ja että se vie meitä sitten kuitenkin kohti jotain parempaa. Ja myös se, että oli kaikenlainen luopuminen, oli se sitten niin kuin ihmisistä luopumista. Ihmisistähän voi joutua ystävistä tai muista läheisistä luopumaan tässä elämässä myös ihan muutenkin kuin lopullisesti, että jotkut ystävyyssuhteet kestää jonkun aikaa eikä kaikki ikuisuuksia, tietyllä tavalla oppia luopumaan niistäkin kivuitta. Niin semmoinen luopuminen on hyvästä, vaikka se vähän kirpasee, niin kuitenkin sillä tavalla, että lohtoa ja valoa kohti ja hyvin se kaikki menee, vaikka nyt taas vähän näyttää siltä, että vähän joutuu elämäänsä jälleen rajoittamaan muun muassa. Mutta se kuuluu asiaan. Joo, niinpä. Tulee tuosta, mitä just kerroit tuosta sanomasta tavalla, niin tulee mieleen yksi oma lempilause on se, että kun jos kuljet helvetin läpi, niin jatka kulkemista tai kävelemistä, ettei jää sinne, että sieltä tulee se toinen vaihe, sitten valosampi vaihe jossain vaiheessa. Niin en muista, ketä sen on siis alun perin sanonut tämän fraasin, mutta se on yksi mun lempilause. Sillä pääsee jo pitkälle. Kyllä, nimenomaan näin. Se on totta. Ei muuta kuin lukekaa jouluna ja nauttikaa läheisten seurasta ja kaikesta siitä hyvästä, mikä nyt on sitten tässä tulossa, kun päästään hetkeksi taas vetämään happea tässä keskellä niin kuin pimeintä talvea, niin sitten se valo sieltä taas alkaa pilkahtelemaan alkuvuonna. Joo, niinpä. Joo, mä voisin vielä lukea viimeiset kommentit tähän, joo, mitä on tullut katsojilta. Täällä on tullut Jamita, hyvä äiti, sydän, ihana. Joo. Marjo, Pelle taivas oli ihana lukuelämys näin aikuisellekin. Kirja tempaisi mukaansa heti ensi hetkistä. Marjo laittaa. Kiitos. Ja Krisse osallistuu arvonta ja antaisi joululahjaksi ja samoin Merja arvonnassa. Ja, joo. Tosi kivoja kommentteja tänään tullut monia sieltä teiltä. Tosi kiva. Joo, mutta sitten aletaan olemaan tosiaan lopussa tämän kanssa. Ja tosiaan tätä kirjaa saa myös tilattua sieltä meidän Pasanbooksin verkkokaupasta. Siellä on ollut nyt alennuksia myös ja kuulostaa kyllä aivan ihanalta lahjaidealta itselle tai jollekin toiselle. Yes. Mutta semmoista. Ja meillä on tosiaan ensi viikolla kans vielä, tai ihan normaalisti tiistaina pidän kans haastattelu sitten eri aiheista. Kiitos ihana Anne, että pääsit. Kiitos. Tänne oli tosi kiitos, kun sain olla. Oli tosi mukavaa. Joo. Ja kiitos kaikille, jotka tulitte linjoille. Joo, kiitos mun puolesta kans kaikille katsojille ja oikein ihanaa ja rentouttavaa joulun aikaa teille kaikille. Kaikkea hyvää. Toivottavasti teillä on lomaa myös, että ehditte rentoutumaan. Näin. Yes, mut nähdään ensi tiistaina. Kiitos. Kiitos. Moi.